Morjesta. No joo, esityksessä oli hyvää. No, ehkä semmonen tommonen monipuolisuus ja semmonen, että siellä on erilaisia hahmoja ja tietysti tommonen suomalainen kesäteatterimeininki, että kaiken näköistä niinku laidasta laitaa, että oli vähän niinku juoppohullua ja oli vähän tommoista perusromantiikkaa ja kaikkea siltä väliltä. Mutta en mä tiedä, ei oikeastaan pahaa sanottavaa ollut esityksestä, että kaikki toimi hyvin. Ja tosta itse pyöräilymatkasta, niin siinähän nyt ei ollut paljon tekemistä, että ehkä olisi saanut vähän pidempikin lenkki olla, että 25 kilsaa suuntaansa, niin ei nyt mikään älyttömän paha rasti ollut, mutta ehkä olisi voinut vielä taittaa toisen mokoman päälle, mutta ehkä ihan tommonen hyvä lenkki.